onneko kysymään, niin mä tiedän, että se pysytään. Et sä voi ajaa, sä oot ihan humalassa. No kuka muu tätä sitten ajaa? Ei, mä voin ajaa. Onko sulla edes ajokortti? Tänään sais ajaa. No osan, kyllä mä ihan mökkipihalla oon ajanut. No otan. Älä sitten romuta, kun tää on mun porukotta ihan perkeleen kallis auto. Ei! Sä oot vihdoin hereillä. Missä mä oon? Me oltiin kolarissa, muistatko? Missä Markus? No se nyt. Ja sitten me söittiin 100 kesän tuntivaiheella puuhun. Varmaan pääsy sinä lukemaan.